Toivottavasti mua kuuluu ihan hyvin. Tää on mun eka video niinku ikinä. Niinku ihan ikinä. Mä en oo ikin päässyt mitään muuta millekään muulle kanavalle. No niin, aloitetaan. Siis tässä videossa mä jäppäs siitä, miten yhtä mun frendi kiusti siitä, että se oli Legendan mukaan femboy ja se haisi ihan sipuli. Niin tää on friendin nimi, mä en halua sanoa sen nimeä. Niin sanotaan vaikka, että sen nimi on A. Niinku Aapeli, että sen nimi on Aapeli. Niin ja se Aapeli, se haisi ihan paskalta. Tää äijä legit ei halunnut glow upia, tää meni joka 5 päivää suihkuun. Ymmärrättekö se niinku joka 5 päivää se haisi ihan paskalta. Sitten tää äijä Legendan mukaan se catchatti pelaamassa yhden meidän mojan kanssa kissa roleplayta Robloxissa. Niinku mä oon crazy. Se tosi ikin uskoa tätä. Sitten yksi aika läheinen frendi voi catcha sen pelaamassa yhden sen tytön kanssa. Se tyttö ei ollut niin tunnettu tyttö, se oli aika vitu hiljainen tyttö, tiedättekö te? Niin se pelasi sen kanssa. Sitä vitu kissa roleplayta. Ja Legendan mukaan niillä on ollut pari yökylää, jos ne myös leikki kissa roleplayta. Niin, aika vitu outo. Sitten tää äijä jopa, se pukeutui tän tytön vaatteisiin. Siellä yökylässä mä vannun, mä catchasin tää äijän läkkäämässä. Mä soitin tällä äijän videopuhelun. Tää äijä oli siinä tytön vaatteissa. Oho. Niin äijä, mä ajattelin mitä vittu, onko se joku femboy pornoa? Ei, se oli mad crazy, ei, tää oli joku oudo ei ikin. Sitten tällainen basically me mentiin yläkouluun. Ja siellä oli joku semmonen kaveriryhmä, tiedättekö se? Ja se oli ehkä 6 äijä. Ne haisi tän äijän, se haisi ihan paska. Ne alkoi kutsua sitä äijää sipuliksi. Sitä Aapeli. Sitten kun se haisi sipuli, niin ne sanoi sillä, että se pitäisi lähteä vittuun siitä koulussa semmosia tytöt. Ja sitten tätä äijä vitutti ihan sairaasti. Sitten tää äijä alkoi haastaa riitaa niitten kanssa. Mutta varmaan tiedätte miten se meni. Se ei voittanut yhtään vittua mistään. Tää äijä shitonnatti. Tällä äijälle vedettiin 200 pumppu. Vittu meni ihan unille. Mä vannon veli. Ihan mad crazy. Mikä vittu pupu tuolla? Niin kuitenkin. Äijä. Ai tää äijä se joka haisi sipulit ihan paskaa. Mä oon ollut se friendille aika vitu pitkään. Me ollaan niinku oltu frendei. Vittu päiväkodissa saakka. Jos mä voin uskoa miten pahalta äijä haisi. Uskomaton. Sitten mä sanoin tälle. Ehkä me niinku vähintään joka toinen päivä suihkuu. Tää äijä sanoo en vitus. Sitten mä sanoin käytä se deodorantti. Tää äijä sanoo Tää äijä vittu ei käytä yhtään vittu mitään. Tää äijä. Sit se on vitu spoiler, tää äijä mutsi ihan vitu rikas. Ja tää tyyppi on legit ihan vitun tyhmä. Niinku välillä kun matika tunne, kun se ei saa yhtä tehtävää oikein. Tää äijä alkaa vittu kilju opelle siitä. Niinku äijä. Sit koko niinku äijä, tää tapahtuu joka ikinen matikan koon. Tää äijä alkaa kilju ihan vitusti. Vannu. Ai kattokaa tää, ai vittu. Oho. Mitä sä ois ottu käymään? Anyways. Sitten tällainen meitä kaikki alkoi vituttaa. Ja me basically tehtiin tässä meemi. Et välillä matikan tunnilla niin me kaikki vaan aletaan vittu kiljuu. Koska siinä on ihan läpää. Sitten onko se normat ruoho? Märkä ruoho. Mitä vittu tapahtuu? Ai legimien pää räjähäpiä. Mut kuitenkin tää äijä sipuli. Sitä kiusataan ihan koko ajan. 24/7 non-stop. Niinku tää äijä kerran meni meidän kanssa Aleppoon. Me yritettiin mennä yhtä hylättyä mestaa. Mut siellä oli ihan vitusti vartioita kaikkea. Mut me mentiin Aleppoon. Se osti mulle ja mun friendille energiajuomat. Mut sit oho.
Sitten mun frendi vaan alkoi ragebaittaa tätä äijää. Sinne meni tappeluun. Ja se oli ihan crazyä ja... Mikä vitu? Mä en keksi enää mitään missä puhuu tuossa arinassa. Niin heippa, tilakaa mun kanava ja tykätkää tässä videossa. Pretty please.